kun on niin pieni tämä range tässä, tai pitäisi olla niinku pitemmän rangen tai matkan, miten se sanotaan, pitempi kantama, maybe. I don't know. Hienosti, jätkä edes jummi. Taitaa se päästä irti siitä. Päässä vielä irti. We have taken objective apples. Forward! In the back. We're going to capture the objective. Rushy! Kaunista. Sitten puolustetaan vaan se. That is an order! Nätisti jolottivat tuo auton tän. Autot ainakin tuhoutu. Ihan nätisti kaikki siihen heti alkuun. Pitäisikö melkein kannattaisi ehkä puskea näille taloille täällä? Miten se ei kuollu? Fuck you! Sit se ryysäät sieltä. Peonette Charkille. 2 HP:tä. Sillä oli 2 HP:tä jäljellä. No vissiin myös sitten otetaan D:kin ja E:kin näköjään vielä kaiken hyvän lisäksi. We have taken objective Duff. Keep this objective off. No, puolustetaan nytten tätä, niin ehkä Assault class rank 2. Nice. 8 vielä. Et saisin sen. Ainakin monesti olen nähnyt, että sitä käytetään, sitä SMG:tä. Joku juoksee tuolla hevosensa kanssa. You have been promoted. Nice. Se juoksee nyt tonne. Ei vittu, nyt meillä kyllä. Toivottavasti meillä on tarpeeksi porukkaa tuolla takalinjoissa, että siellä saadaan. Okei, nope. Lähetähän B:lle päin, pojat. Meidän on pakko puolustaa näitä tänne, ottaa meiltä kaikki täältä takka. Ja sitten me ei ottaa aloittamaan ihan alusta, koska me menetetään luultavasti ne kaikki. Nyt pitäis vaan porukkaa saada tonne A:lle kapturaamaan se. Fuck sake! Se vaan tuli sieltä ja ajoo päältä. Pääsekään ne nytte siellä valtaamaan tuota A:ta. No, mennään nyt ottamaan myös sitten meidän squadi tuo A. Ei siellä kyllä vissiin ollut kuin yksi tyyppi, mutta näyttäähän tuo on aika paljon hankaluuksia meille.
Onko täällä ketty? Ei. No niin. Let's take this. Tätäkin vissiin aika moni käyttää tuota. Missähän täällä oikein on? Se on jossain tuossa pusiikossa. Kikko ampu joku. We have taken objective Edward. Objective taken. Objective taken. You're all in. Yes, sitten B:lle pojat. Go. Tappakaa se saatana ratsastaja. Horse wounded. Kuolihan se. No niin, sitten pojat B:lle. Go, go, go! Miten työ annatte ottaa? Älkää nyt perkele antako se ottaa sitä B:tä. Mitä nyt kovin montaa tyyppiä luulis oleva. Viimeisiä kuuluisia viimeisiä sanoja tuolla vissi on. Nice. En tiedä montako minä noista sain, mutta... Onko tuolla porukkaa muka? Jaa, nyt jo! And that's fucked. Mitäs pojat teidän taistelumoraalille oikein nyt on käynyt? Niin pojat. D:tä puolustamaan. Ne nyt tulee täältä. Sen täällä olisi hyvä paikka, mistä meikä näkisi silleen, mistä ne tulee. Me ollaan ainakin heti jo saatu tuota... Junnaan tehtyä damaakia, pitäis vaan saada enemmän. Ei pitäis osa nyt tankki. Jumalauta. Siinä oli melekonen Suicide Squad, etten muuta sanois. Enemy cavalry! You see it? Kavaa meinas hyökätä. What just happened? Noitten tuo tiimi nyt ei oikein tunnu toimivaan. Kyllä täällä lentää tuonne asti. No, melkein, mutta ei. Conquest controlled 300. Noilla ei oikein moraalia nyt hyökätä noilla tyypeillä tänne. Hirveesti kyllä tekis mieli tänne ihan näin lähellekään mennä, koska minä tiedän, että tässä ei käy muuta kuin huonosti. Perhana. Onko tielläkään edes ketään? Mitä?
Täällä on vaan onnettomia snaippereita joutuu meikän armottomiin käsiin. Yritän kuunnella, että missä täällä on vihollisia. Come on, puskikaa päälle. Ai. Satutit minua. Ui perkele. Pitäis itekin opetella tuo niinku liikkuminen sille ees taas, niin näköjään toimii. Ainakin tämmöisille skrubeille niinku minä. Okei, ehkä mä... Hei, pojat, Protect the objective! Montako tyyppiä täällä on? Yks. No, you won't take this from me. Get back there! We are losing objective butter. Butterilla. Mä haluan saada nyt tuolta aalta nuo pojot. Don't let the objective fall. Niin, missä se näätä istuu täällä? I saw you, bitch. Did we get it? Yes. Eteenpäin. Jatkakaa! No niin, mikäs tilanne täällä meillä on? Saataisko me pojat puskettua tuonne eelle? Capture that damn objective! No niin, koitetaan uudestaan juosta tuonne. Tossa on vihollinen. Se kuoli. Ai perkele. Ai. Siis se oikeesti sielläkin on LMG-tyyppi istuu tuolla niinku niitten spawnissa. Mitä ne tekee siellä? Like, niinku I just don't understand. My little brain doesn't understand. Etenkään noissa mitään. Fuck, sinne näkyykin noin pahasti tuon. Olinpas minä hölmössä paikassa. En oikein saanut siihen länsippiinkään kunnolla damagea tehty. No, tuonne vaan etulinjaan. Tämäkin on niin helvetin huono paikka olla sinänsä tässä niinku. Missä meikä esimerkiksi nyt on tässä, koska niillä on sniperit niinku kaikkialla tuolla.
sieltä ihan yksittäisiä ukkoja niinku tulee juoksee tänne. Tältä puolelta niitä nyt vissi yrittää tulla. Hold the line, boys! No niin, nyt sinne eelle, go! Vapaata riistää, go, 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 go! Oho, hevonen tulos. Sinä nyt niputtamasta muualla. Get it, boys! Fuck! 1700. Oh, thank you, thank you, thank you. Gas! Oh, hell fucking yeah, kun että on olla melekosessa pulassa, että tuossa sanotaanko näin. Nyt ne niinku heräs, me otettiin niiltä E mentiin ottamaan, niin ne heräs sille, että perkele, ota meidän E-tä, saatana. It was too late. GG. Can you feel the fap? Me niinku dominoitiin ne. We destroyed them. They had nothing on us. Ja meidän tiimi oli paras! Yeah, boys! Butter Squad for the one! Kaunista. That was beautiful. Mwah. Thank you, team. Thank you. Butter Squad destroyed. Tuo veti aika hyvin, 19-3. Mikä kuoli aika paljon, mutta shit happens. Sodassa niitä ihmisiä kuolee. Joo.